Moikka! Tällä videolla mä duunaan tähän takapenkin, eli tähän keskikohtaan, missä tää käsinoja. Tää kohtaan mä teen semmosen vippityylisen pöydän kannes. Aikaisemmin tehtiin tonne eteen ja nyt olisi tarkoitus tähän taakse tehdä. Ja tosiaan se sitten jää siihen, eli keskipenkki ei ole käytössä. En ole muutakaan ajamassa 5 päällä tällä. Mutta katsotaan vaihe vaiheelta, että miten mä teen sen ja miten mä toteutan. Tästä pystyy käyttämään niin paljon mielikuvitusta, tehdä sen oman tyylisen, just semmoisen kuin haluaa. Ei tarvitse tehdä ihan samanlaista kuin kaikilla muullakin on. Mutta mulla on nyt noi pahvit valmiiksi niin kuin jollain tavalla suunniteltu tohon. Ja niistä mä lähden sitten leikkaamaan niitä varsinaisia paloja. Ja mä leikkaan ne eka ja katsotaan sitten, että miten se soveltuu niin kuin tähän itse penkin ja tää keskikohtaa. Mutta ihmetellään tässä videoaikana. Siinä leikkaamisessa katsoisin pahvisuunnittelussa, ei ole mitään ihmeempää. Sitä mä en ole videolle ottanut. Mutta ruvetaan katsoa sitten vaiheittain, että mitä mä teen sillä. Ja käytännössä sama meininki, tehdään pahville pahvia, siis piirretään ja sen mukaan myös leikataan ja sitten sovitetaan ja tarpeen mukaan muokataan. Ja sitten tarkoitus olisi verhoilla se ja sen mukaan sitten tehdä. Mutta ei siinä ihmeempää. Mä lähden leikkaa paloa ja katsotaan sitten miten se soveltuu tähän. Ja tosiaan siis tähän olisi tarkoitus tulla ja siihen tulee nyt tämmöset pahvipalat on sinne alustavasti leikattu. Ja noin me nyt leikataan sitten tommosesta samanlaisesta hyllylevystä. Ja sit katsotaan mitä se istuu tonne. Tossa on nyt aika lailla noin sivupalat. Hahmottaa vähän, että minkä tyylinen tulee olemaan. Ja tässä on siis tarkoitus jättää tää alkuperäinen noja pehmusteeksi. Eli nää tulee vielä silleen niinku tätä reunaa pitkin. Ja tänne tulee sitten levy, tähän tulee levy ja tänne tulee väliin yksi levy, niin saadaan se jollain tavalla hahmottua ja tähän tulee sitten tyyliin jotkut pikkuskumpat tai yksi kumppa ja lasit yms. Katsoa mitä keksii ja tosiaan tää pitää vielä soveltaa noin tonne paremmin istumaan ja sitten tää väli vetää tästä kasaa, eli nää tulee kiinni toisiinsa, niin vetää täältä vähän. Tää kumminkin joustaa sen jonkun verran. Tää tulee tonne taakse. Eli käytännössä tulee ton kanssa tasaks tonne piiloon. Mutta tämmönen tästä aika lailla. Ja mä leikkaan noin välipalat vielä. Ja tässä vaiheessa kannattaa aina mittaa uudestaan siihen pahviin. Et saattaa kumminkin heittää toi jonkun verran. Tulee ainakin oikee kokoiset, mut jatketaan. Siinä on aika lailla nyt siis kaikki palat leikattu muotoonsa. Vähän modasin vielä. Nyt seuraavaksi mun pitäisi etsiä tätä sopivaa verhoilukangasta, millä mä tuun verhoilemaan nää. Ja katsotaan miten menee verhoillaan sitten. Mutta ei siinä. Nämä palat on nyt verhoiltu ja ne on nyt kiinnitetty. Ne on kulmaraudoilla vedetty tuolta toiselta puolelta ruuvella kiinni. Ja tältä se nyt näyttää. Muutamia ryppyjä löytyy. En ole mikään ammattilaisverhoilija tai sillään. Niin. Pitää fiksata vielä tämmösiä pieniä kohtia tosta, mutta katsoa miten tän soveltaa tohon fiksusti kivasti. Niin. Sitten, niin, ei kai siinä sen kummosempaa. Mä otan ton tosta pois ja sitten sillä tavalla, tää lähtee ihan pujottamalla täältä. Pujottamalla ja nostamalla sitten pois, niin pysyy tiukasti tuolla välissä. Tältä se tosiaan näyttää täältä takata. Ne on kiinnitetty ruuveilla suoraan tonne ja
ei mitään priima jälkeen varmaan ole, mutta kiinni pysyy ja ulkopuolelta ei näytä niin kauhealta. Niin tää on tämmönen tiesse itse versio. Ei paljon maksa mitään. No toi keinonahka 20 toi metri ja sit tätä pehmustetta 3 €. Niin hyllytä. Ja sit nää kiinnikkeet näihin meni femma yhteensä. Et ei siinä mielessä mene paljon rahaa. Lopputulos on tällainen. Eli tonne laitettiin nois kumppapullot. Lasit on tossa ja tommoset pientä koristetta. Tuolta istuu ihan hyvin. Tulee tuolta. Täältä olisi voinut ehkä vähän olla pyöristetymmät nää päät. Mut saa nyt olla tolla tavalla. Ja tonne keskelle asennettiin tommonen aktiivisubbari. Siitä mä en jaksanut ottaa mitään erillistä videoa, kun mä halusin tehdä sen niinku tällä aikataululla, mikä mulla oli silloin. Mutta se on tuolla tommosena lisänä ja joo, tommonen käytännössä ja sellaista. Jos tämmösen pöydän teko kiinnostaa, ota ihmeessä mallia, käytä luovuutta, omaa tuommoista ajatusmaailmaa, mitä saisi soveltumaan, vähän erilaista. Noilla, no, tai siis pystyy niinku muokkaamaan ihan minkä näköisen vaan haluaa, mitä haluaa sinne. Ei tarvi olla tämmöiset pikkuskumpat, voi tehdä isolle skumpalle jonkun telineen ja sen semmoista. Mutta mä tein tällaisen tällä kertaa ja katsotaan, jos jossain vaiheessa ehkä muokkaa tai tekee jonkinnäköistä erilaista. Mutta mun mielestä soveltuu ihan hyvin tähän tällä hetkellä, kun tähän hakee myös tätä vippireishenkeä, niin mun mielestä on ihan kiva lisä tossa. Ja jos tykkäsit, tykkää peukuta ja katsotaan mitä seuraavalla videolla tuun tekee tuon esillä tai tämmöstä. Niin tota, palataan ensi videon parissa ja se oli tältä kertaa tällaista ja ihmetellään. Se on moi!